Valero, se non ricevi vai profondo, ok? If this situation, first of all, maybe you stay that time, first of all, and remember this ok? Eli Petteri Komonen sunnuntaina Poloniassa, just on aamutreenit loppunut ja tänään illallista ottelu. Teemu Rannikko Varjosa vastaan, millaista tunnelmat tänne iltaa ajatellen? Ihan hyvät tunnelmat, että meillä oli hyvä treeniviikko takana ja ollaan valmiita, että Varjosa on tosi kokenut joukkue ja heille, jos he pelaa, heille sattuu hyvä pelipäivä, niin he voi voittaa kenet tahansa, niin kuin on osoittanut aikaisemmin, että voitti sijaan alkukaudesta ja nyt heillä on ollut vähän vaikeampaa, mutta heillä on paljon kokeneet pelaajia ja jos heille sattuu hyvä päivä, he on todella vaarallinen joukkue. Ja kyllä meidän pitää pelata tänään hyvin, jos me halutaan voittaa, mutta kyllä mä uskon, että me halutaan tänään koti ylös edes voitto koti. Niin, pelasit Teemu vastaan joulukuussa. Pareisessa jo tuli tappio. Tänään on tietysti revanssi mielessä, kun toinen Suomen kosataan Italialiikassa. No totta kai, että kyllä pitää aina kotikettä puolustaa ja kyllä nyt ollaan vähän eri asetelmissa kuin viimeisiä, itsekin on vähän paremmassa kunnossa, niin koittaa saada siinäkin mielessä vähän enemmän revanssia. Ja kyllä niin kuin mä sanoin, niin kyllä meidän pitää kotikentä pystyy voittaa ja etenkin jos me halutaan taistella kotiedusta, niin kyllä meidän pitää tänään ottaa voittaa. Niin no kotiedusta niin pikkuhiljaa alkaa jo katseen suunniteltu playoffsenkin varten ja Italian liigassa on monta joukkuetta parin pisteen sisällä siinä, että kotietu on tiukan takana, että ei saa kovin monta ottelua hävitä. No joo, ei. Että hävit pari peliä, niin olet yhtäkkiä playoffeista ulkona, että sen verran tasasta. Että tällä hetkellä ollaan neljäntenä, mutta siinä on heti seuraava jengi kahden pisteen päässä ja sitten siitä seuraava neljän pisteen päässä. Ja tällä hetkellä meidän ohjelma näyttää ihan okolta, että jos kotipelit voitetaan, niin voi olla, että se riittää ottaa kotietu playoffeihin, mutta katsotaan, mennään peli kerrallaan ja koetaan joka peli voittaa. Tämä kausi on tietysti ollut vielä kuntoutumista viime kesän loukkaantumisesta. Ja sanoit siinä, että kun tuo kapikkoitui takaisin, että millaiset peli tuntuu nyt että omasta mielestä? No ihan, nyt on ihan hyvältä. Vähän oli tuossa väsymystä tuossa joulun jälkeen, mutta nyt on tuttu taas kroppa ihan hyvältä. Ja kyllä alkaa olla jo suht 100% kunnossa, että vielä vähän kaikista se terävin, ehkä se terävyys puuttuu. Mutta muuten voisi sanoa, että on aika lailla 99% kunnossa ja pelitkin on mennyt ihan okei, että vielä pitää tää Loppu 2,5-3 kuukautta jaksaa ja puristaa ja vetää hyvin kausi loppu. Yeah.
eli suomalaiset kohtasivat toisen kerran Italian liigassa. Taas kerran Teemu Rannikon vareissa oli pari pistettä parempi. Millaisen tunnelma tänään ottelun jälkeen? No tosi hyvä tietenkin, että meidän eka vierasvoitto 5. joulukuuta jälkeen, niin totta kai kova ja tärkeä voitto meille ja tietenkin Petteri vastaan pelaaminen, niin on se kiva voittaa tietenkin, että vanha herra pysyisi kuitenkin vähän mukaan, että jalat riitti kuitenkin ihmisen hyvin, että hän vastaan ja puolustettiin muutenkin hyvin koko joukkueena, että tyytyväinen on. Marisella joukko vielä helppo viime aikana, kun on tappio tullut 10 ottelusta, että uskon, että tässä voisi kurssi kääntyä tämmöisen tiukan voiton ansiosta. No totta kai, että nyt tietenkin jos katsoo viimeinen kuukausi, meillä on 4 peliä, 3 voittoa, että on se niin kurssi on kääntynyt sen puolesta, mutta sitä ennen tosiaan oli 10 matsia, mistä voitettiin 1 ja tiputti sarjataulukossa paljon alaspäin, mutta nyt ollaan taas siellä playoff-paikoissa kamppailemassa, että tästä on hyvä jatkaa, nyt on 2 kotimatsia, tosi tärkeät kotimatsia, Roomaa ja Kasertaa vastaan, niin katsotaan miten niissä käy. Tänään varmaan huomasit Petterin pari kertaa kentällä, siellä olitte yhteen, tulitte pari kertaa, kumpikin töni toista vähän ja toinen saa virheitä, toinen ei. Joo, no pitää sanoa, että ekaa kertaa varmaan elämässäni sai omaa lääket kuin Petteri. Petteri floppasi mulle yhden virheen, mutta aika paljon naurettiin sen jälkeen ja onneksi tuomarikin vähän naureskeli siinä, mutta hyvä pelaaminen. Totta kai Petteri vastaan pitää olla koko ajan tarkkana tuolla puolustuspäässä, kun kaveri on niin nopea ja pystyy ratkaisemaan ulkoot ja kovin lajoin sisään. Mutta pärjättiin hänen kanssa mun mielestä joukkueena tosi hyvin tänne. Oliko sun mielestä puolustus tänään yksi avainas, että saitte pidetty Bolognan tosi hyvin kurissa eikä tullut paljon pisteitä ottelussa? Joo, ja se on tietenkin, on aina Bolognan taktiikka, me pelaa tämmöistä 65-75 pinnaa per pelimatse ja meidän piti pystyä vastaamaan siihen ja tehtiin se erittäin hyvin, että sen takia 2 pinnaa lähtee varaisin. Elikkä Suomen maajoukkojen päävalti Henrik tervetuli taas katsomaan Teemu Rannikon ja Petteri Kopsen peliä. Sama tulos mikä oli joulukuussa, miltä peli näytti tällä kertaa? No olihan tää ihan aika samanlainen peli, että intensiivistä pelaamista molemmissa päissä ja Teemun joukkue liikutti palloa vähän paremmin ja sen takia voitti. Heitti myös vapaaheitot paremmin. Joukkueen päävalmentaja, kuinka paljon tulee talven aikana kierretty Euroopassa katsomassa eri suomalaisia pelejä? No kyllä mä lähtökohtaisesti lähden siitä, että mä näen ainakin yhden pelin per pelaaja. Että tänä vuonna on ollut aika vaikea saada tämä tavoite täyttöön, kun on ollut niin paljon pelaajia ympäri Eurooppaa ja sen lisäksi sattunut vielä niin, että kun mä oon paikalle tuon päälle mennyt, niin sitten on ollut loukkaantumisia, mutta ainakin harjoituksia on nähnyt sitten. Pari kuukautta kesän aikaa, alkaa kesän harjoitusohjelmat pikkuhiljaa valmistautumaan joukkueelle? Joukkueen ohjelmat rupeaa olemaan valmiita joo, että ensi viikolla lyödään varmaan ihan viimeiset asiat yksityiskohdat lukkoon, mutta ihan hyvältä näyttää tällä hetkellä.